Tämä olisi telefoninen lähetys, se on kuultavana uutistana Lahdenulan taksiasemalta tulevana keskiviikkona kello 9. Suomen yleisradio Alaskalla tällä hetkellä Tapio Virtanen on yrittänyt lämpöisellä. Hänellä on apuna Jaska Salakari. Hänellä on apuna Helsingin nopea, tuulen nopea ratojen kasvatti Jaska Salakari valkoisessa silmälaseessa. Tunnen hänet Jaska Salakarinkin valkoisista rilleistä. Kuka on radalla koulu? Radalla taksijuoksija Tapio Virtanen. Hän on tullut Kataralla, tullut Vaasasta saakka ja kuullut Lappilainen Raahepainen. Teoillaan ne tietää, että kotia ei ole menemistä tullut. Ovat Kukkosellekään ei voida sitä lähtöä. Vaasa veri vapise eikä kettikirta lukos rapise, sanoo Virtanen ilmakyydessä. Rata 1, Tapio Virtanen lähtee tästä finaaliin.